Mitä kuuluu? Mukava tavata. Tämän päivän aiheena on Jeesuksen Kristuksen sukututkimus, luku 17. Kirjoittaja on Abraham Paak. 11. sukupolvi, Mathan tarkoittaa lahjaa, uhria. Järjestä 11 henkilö Jeesuksen Kristuksen sukututkimuksen 3. jaksossa. Taustaa Matteus 1.15 sanoo. Eleasar Mattanin isä ja Mattan Jaakobin isä. Huomautuksia. Raamatussa ei ole erityistä merkintää Mathanista. Hänen nimensä tarkoittaa lahja. Nimi Mathan on hebreaksi Mattan ja kreikaksi Mathan. Nimi tarkoittaa lahjaa ja on johdettu sanasta Natan, joka tarkoittaa antamista, tarjoamista, panemista tai sijoittaa. Vanhassa testamentissa on 2 henkilöä, joiden nimi on Mattan. Mattan, Baalin ylimmäinen pappi. Raamatun 2 Kings-luvuissa 8 ja 11 se on kirjoitettu seuraavasti. Atalja oli Israelin kuninkaan Ahabin ja Isebelin tytär. Hän meni naimisiin Juudan Jooramin kanssa. Myöhemmin, kun sekä hänen miehensä kuningas Jooram että hänen poikansa kuningas Ahasja kuolivat, hän tappoi kaikki kuninkaan jälkeläiset ja teki itsestään Juudan kuninkaan. Hän tuhosi kaikki kuninkaalliset jälkeläiset, nosti pappeja Baalille ja johti epäjumalien palvontaa. Siksi pappi Joojada tappoi Ataljan ja asetti kuninkaaksi Joaan, Ahasjan pojan. Mattan, Baalin pappi, myös tapettiin tähän aikaan Mattan, Sefatian isä. Kuningas Sidkian hallituskaudella Babylonian vastaista politiikkaa omaksuneet viranomaiset heittivät profeetta Jeremian vartiotalon pihaan. Koska hän totteli Jumalan käskyä ja kehotti ihmisiä antautumaan Babylonille. Sefeishö, Mattanin poika, oli yksi näistä virkamiehistä, Jeremia 38:1. Nimi Mathan tarkoittaa lahjaa. Makkabiin vallankumouksen aika, 167–142 ennen Kristusta, oli jatkuvan myllerryksen aikaa, kun itsenäisyystaistelu jatkui Mattatiaan ajoista hänen poikiensa sukupolveen asti. He taistelivat ankaran sorron keskellä Seleukid-dynastian Antiokos IV, Epifeinsin, vallan alla. Nimi Mathan, kuten Makkabiin vallankumousta johtaneen Mattatiaan nimi, tarkoittaa lahjaa ja osoittaa kaipausta Jumalan lahjaan kansan täydellisen itsenäisyyden ja messiaanisen valtakunnan syntymisen muodossa. Lukanin Jeesuksen Kristuksen sukuluettelossa on myös nimiä, jotka tarkoittavat Jumalan lahjaa, Mathat, Mattatias, 2 henkilöä, Mathat ja Mattatha, Luuk 3:24. Jumalan todellinen lahja on vain yksi, Jeesus Kristus, Messias, joka tuo pelastusuutisen, Jo 40. Mattanin isä luultavasti antoi pojalleen nimen Mattan, lahja, koska hän piti lastaan Jumalan lahjana, Psalmit 127:3. Hänen on täytynyt toivoa edelleen, että hänen poikansa eläisi Jumalan armon arvoisena. Jos Mathan oli henkilö, joka täytti isänsä toivon, niin hän luultavasti eli elämänsä kiittäen Jumalaa hänen armostaan. Se, että Jumala on antanut meidän syntyä tähän maan päälle, on lahja sinänsä. Ei ole ketään, joka voi syntyä tämän maan päälle ilman Jumalan armoa. Ruokaa ja juomaa, jota kulutamme maan päällä, pidetään myös Jumalan lahjana. 2. Moos 23:25. Saarnaaja 3:13 sanoo, lisäksi jokainen,
Joka syö ja juo, näkee hyvää kaikessa työssään. Se on Jumalan lahja. Lisäksi Jumala antaa meille rikkauksia ja vaurautta ja antaa meille valtuudet syödä niistä ja vastaanottaa palkkiomme ja iloita työstämme. Nämä kaikki ovat Jumalan lahjaa meille, saarnaaja 5:19. Uskomme Jumalaan on myös Jumalan lahja, ja se, että meidät on tehty evankeliumin palvelijoiksi työskentelemään hänen puolestaan. On Jumalan armon lahja, Efesolaiskirjeet 2 ja 3. Tästä syystä apostoli Paavali tunnusti, mutta Jumalan armosta minä olen se, mikä olen, eikä hänen armonsa minua kohtaan ole osoittautunut turhaksi. Mutta minä olen tehnyt työtä enemmän kuin he kaikki, en kuitenkaan minä, vaan Jumalan armo minun kanssani. 1. Korintolaisille 15:10. Meidän täytyy tunnustaa, että jokainen täydellinen lahja tulee valon isältä, Jaakob 1:17, ja elämme elämäämme etsien Jumalan, isämme, armoa tänään. 12 sukupolvi, Jaakob tarkoittaa sitä, joka ottaa kantapäästä. Joka syrjäyttää. Järjestys. 12 henkilö Jeesuksen Kristuksen sukututkimuksen 3. jaksossa. Taustaa. Matteus 1:15 sanoo, Mattan, Jaakobin isä. Jaakob oli isä Joosef, Marian aviomies, josta Jeesus syntyi ja jota kutsutaan Messiaaksi. Huomautuksia. Matean Jeesuksen Kristuksen sukuluettelon mukaan Jaakob oli Jeesuksen isoisä. Jaakobista ei ole muuta erityistä kirjaa. Hänen nimensä tarkoittaa se, joka ottaa kantapäästä, tai joka syrjäyttää. Jaakob, Jeesuksen isoisä Jeesuksen Kristuksen sukuluettelon mukaan, on hebreaksi Jaakob ja kreikaksi Jaakob. Hebrealainen nimi Jaakob on johdettu sanasta ekab, joka tarkoittaa kannattaa kantapäästä tai syrjäyttää. Siten nimi tarkoittaa se, joka ottaa kantapäästä tai joka syrjäyttää. Vanhassa testamentissa on yksi henkilö nimeltä Jaakob. Vanhan testamentin Jaakob on Abrahamin pojanpoika ja Iisakin poika. Jumala tunnusti Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin 3 sukupolven uskon. Heistä Jumala sanoi, minä olen Abrahamin Jumala, Iisakin Jumala ja Jaakobin Jumala. 2. Moos. 3:6. Ennen kuolemaansa Jaakob kutsui Joosefin 2 poikaa, Efraimin ja Manassen, ja asetti heidät omien poikiensa järjestykseen. 1. Moos. 48:5. Ei ole helppoa ymmärtää, miksi Jaakob adoptoi 2 pojanpoikansa, kun hänellä oli jo 12 omaa poikaa. Kuitenkin tämän jakson kautta Jaakob siunasi Joosefia esikoisen siunauksella. Lain mukaan esikoinen saa kaksinkertaisen siunauksen. 5. Moos. 21:15. Koska Joosefin 2 pojasta tuli 2 itsenäistä Efraimin ja Manassen heimoa, heistä tuli pohjimmiltaan Joosefin kaksinkertainen osa siunauksista, Hesekiel 47:13. Siten Joosef sai Jumalan suvereenin nykyajan kautta suurimman siunauksen koko Israelin kansan keskuudessa. Jaakob ja Joosef Jeesuksen Kristuksen sukuluettelossa saivat aikansa suurimman siunauksen. Kun heidät on merkitty Jeesuksen Kristuksen isoisäksi ja isäksi Matteuksen 1:16. Vanhan testamentin ja Uuden testamentin Jaakobin ja Joosefin suhteissa näyttää olevan yhtäläisyyksiä, joita ei voida jättää huomiotta.
Luukkaan evankeliumin sukuluettelossa luetellaan Jaakobin sijaan Eeli. Matteus 1:16 sanoo, Jaakob oli Joosefin, Marian miehen, isä, kun taas Luukas 3:23 sanoo, Joosefin poika, Eelin poika. Matteuksen evankeliumi kirjaa Jaakobin Joosefin isäksi, kun taas Luukkaan evankeliumi kirjaa Eelin Joosefin isäksi. Miten tämä ristiriita pitäisi ratkaista? Vakuuttavin vastaus tähän kysymykseen on, että Joosef, josta tuli Eelin vävy avioituessaan Marian kanssa, seurasi laillisesti hänen sukuluetteloaan. Vanhan testamentin lakien mukaan, jos miehellä ei ole poikaa, hänen perintönsä on annettava hänen tyttärilleen. Tässä tapauksessa tyttärien on mentävä naimisiin oman heimonsa miesten kanssa suojellakseen perintöään. 4. Moos 27:1. Marian tapauksessa hän sai isänsä Eelin perinnön, koska hänellä ei ollut poikaa, ja kun hän meni naimisiin Joosefin kanssa samasta heimosta, hänestä tuli Eelin laillinen seuraaja ja poika. Talmudissa sanotaan, että Maria oli Eelin tytär, ja sinailaiset syyrialaiset käsikirjoitukset kääntävät Luukkaan 2:4 seuraavasti, he, sekä Joosef että Maria, olivat Daavidin suvusta ja sukujuurta. Mikä paljastaa, että Maria oli myös Daavidin heimosta. Juuda, siksi näkemys, jonka mukaan Matteus merkitsi muistiin Joosefin ja Luukkaan sanat Mariasta, vastaa parhaiten kunkin evankeliumin sisältöä. Jaakob sai täysin Jumalan suvereenin huolenpidon ansiosta siunauksen tulla Jeesuksen Kristuksen isoisäksi. Nimi Jaakob tarkoittaa se, joka ottaa kantapäästä, se, joka pettää, tai joka syrjäyttää. Vaikka nimellä on kielteisiä konnotaatioita, se, joka pettää, tai joka syrjäyttää, se voi myös merkitä jonkun, joka saa siunauksia ennakoivan uskon kautta, positiivisen merkityksen. Vaikka olimme kuin Jaakob negatiivisessa mielessä, elämämme voi muuttua ja saada hänen nimensä positiivisen merkityksen, kun uskomme Jumalaan ja luotamme täysin häneen. 13. sukupolvi, Joosef, tarkoittaa Herra kasvaa, Herra lisää. Järjestys, 13. persoona Jeesuksen Kristuksen sukututkimuksen 3. jaksossa. Taustaa Matteuksen 1:16 sanotaan, Jaakob oli Joosefin isä. Marian aviomies, josta Jeesus syntyi ja jota kutsutaan Messiaaksi. Joosef oli Jaakobin poika ja Jeesus Kristus oli Joosefin poika sukuluettelon mukaan. Huomautuksia. Joosef nousee esiin Jeesuksen Kristuksen isänä Matteuksen evankeliumissa ja Luukkaan evankeliumissa olevien Jeesuksen Kristuksen sukuluetteloiden mukaan. Nimi Joosef on hebreaksi Josep ja kreikaksi Losef. Hebrealainen nimi Josep tarkoittaa Herra lisää tai Herra lisää. Se tulee sanasta jasab, joka tarkoittaa lisää, lisää. Tehdä uudelleen, lisää, tai hän lisää. Matteus 1:19 sanoo, ja hänen miehensä Joosef, joka oli vanhurskas mies. Mitkä olivat Joosefin uskon piirteet, että häntä kutsuttiin vanhurskaaksi mieheksi? Joosef aikoi lähettää Marian pois salaa. Juutalaisen perinteen mukaan mies ja nainen ovat kihloissa noin vuoden ennen kuin he ovat virallisesti naimisissa ja voivat asua yhdessä. Maria, joka oli kihloissa Joosefin kanssa, tuli raskaaksi Pyhästä Hengestä jo ennen kuin he menivät naimisiin ja hänen vatsansa alkoi turvota, Matteus 1:18.
Joseph oli luultavasti järkyttynyt tästä käsittämättömästä tapahtumasta ja vietti monta päivää tuskissa. Vaikka hän oli lopulta päättänyt katkaista kihlauksen, hän halusi erottaa Marian salaa paljastamatta julkisesti hänen raskauttaan, koska hän rakasti häntä syvästi. Matt. 1:19. Tässä sana salaa on kreikaksi latra ja tarkoittaa muiden tietämättä. Joosef päätti toimia näin, koska Maria kivitettäisiin kuoliaaksi ja hän halusi suojella häntä. Joosefin tekojen kautta Jumala ei ainoastaan lain mukaan, jos hänen raskautensa tuli tiedoksi. 5. Moos. 22:23 suojeli Mariaa, vaan myös Jeesusta Kristusta, joka sikisi Mariassa pyhästä hengestä. 2. Joosef oli harkinnut tätä, ja sitten heti totteli Herran enkelin käskyä. Matteus 1:20 sanoo, mutta kun hän harkitsi tätä, sana tämä, kreikaksi tautaoa, tauta, on monikkomuodossa, mikä tarkoittaa näitä. On ilmeistä, että Joseph pohdiskeli monia asioita, kunnes hän teki päätöksen jättää hänet salaa pois. Enkeli ilmestyi Joosefille, kun hän pohti asiaa huolellisesti ja sanoi, Joosef, Daavidin poika, älä pelkää ottaa Mariaa vaimoksesi, sillä lapsi, joka on siitetty hänessä, on pyhästä hengestä. Synnytä pojan ja anna hänelle nimeksi Jeesus, sillä hän pelastaa kansansa heidän synneistään. Mät 1:20-21. Kun Joosef kuuli tämän, hän totteli ja toi välittömästi Marian luokseen. Mät 1:24. Ihmisen näkökulmasta Marian raskaus oli luultavasti mahdotonta kuvitella, koska Joosefilla ei ollut hänen kanssaan mitään suhdetta. Hän osoitti kuitenkin vanhurskasta uskoa Jumalaan, kun hän syrjäytti kaikki inhimilliset ajatuksensa ja totteli täysin Jumalan sanaa saatuaan ilmoituksen. Matteus 1:25 sanoo, mutta piti hänet neitsyönä, kunnes hän synnytti pojan, ja hän antoi hänelle nimen Jeesus. Ilmaus, piti hänet neitsyönä, on kreikan sanan epätäydellisessä muodossa, ginosko, mikä tarkoittaa, että Joosefilla ja Marialla ei ollut suhteita ennen Jeesuksen syntymää. Kuitenkin Jeesuksen syntymän jälkeen Marialla oli suhteita Joosefin kanssa ja hän synnytti hänen sisaruksensa, Mät. 12:46. Raamatun Matteuksen luvussa 1 se on kirjoitettu seuraavasti. Kun Maria synnytti pojan, Joosef antoi hänelle nimen Jeesus. Tämä tehtiin täysin kuuliaisesti Herran enkelin käskylle. Joosef oli todella vanhurskas mies, joka uhrasi itsensä Jumalan tahdon vuoksi, ja hänen uhrauksestaan tuli kallisarvoinen väline, jota käytettiin Jumalan lunastushallinnon toteuttamisessa. Hänen kuuliaisuutensa ei kuitenkaan tullut hänen omasta tahdostaan, vaan Jumalan armosta. Hänen nimensä merkityksen mukaisesti, Herra lisää. Tämä oli mahdollista Jumalan armoon lisätyn armon ansiosta, Jo. 1:16. Tämän kirjan kirjoittaja on Abraham Paak. Abraham Paak oli arvostettu maailmanluokan teologi, jolla oli merkittävä pastoraalinen hengellisyys. Hän oli omistanut koko elämänsä rukoukselle ja Raamatulle luukmalla Raamatun yli 1800 kertaa. Koko elinaikaisen palvelutyönsä ajan hän oli todellinen pastori, joka rakasti kirkkoa ja seurakuntaa kuin omia lapsiaan.
Hänen päivittäinen aikataulunsa koostui 2 tunnin rukouksista ja 3 tunnin raamatun lukemisesta sekä jatkuvasta saarnaamisesta ja evankelioinnista. Vakuutuksella, että kuoleminen on elämää, hän teki parhaansa rukouselämässään Jumalalle 3 vuotta, 6 kuukautta ja 7 päivää syvillä vuorilla. Kun aurinko laski, hän ei tehnyt mitään muuta kuin rukoili. Kun aurinko nousi, hän ei tehnyt muuta kuin lukenut raamattua. Sitten vihdoin yksi armon säde loisti häneen. Koko Pyhän Hengen voimakkaan valaistumisen ajan ja Jumalan armosta raamatun kohtaukset avautuivat kuin panoraama hänen silmiensä edessä. Nämä kohtaukset kirjoitettiin suurille nuolenjuurilehtille, jotka oli sidottu oksalla. Myöhemmin ne kirjoitettiin paperille, joka ostettiin vuoren alla sijaitsevasta kylästä muutaman kuukauden välein. Näin Abraham Paakin saarnat alkoivat. Monet ihmiset ovat vaikuttuneita Abraham Parkista seuraavasti. Kuinka ihminen voi rakastaa niin monia ihmisiä? Kuinka henkilö voi tehdä niin suuren vaikutuksen niin moniin ihmisiin? Hän on niin ahkera, ei koskaan lepää. Hän ei koskaan lakannut rukoilemasta. Hän ansaitsee saada todella kunnian omistautumisestaan kirkolle ja seurakunnille. Todellinen ja uskollinen Jumalan työntekijä.